Halloo nuutlit, täällä on nuutitte mängis. Odotetaan. Väga liit. No kurat raiska. Appi. Appers. Peda. Surpeda. No. Best music ever. Pineapple pen. Oh, legendary. Oh shit. Oi, järra. Oli so pro. Oh. Ai, se läks metsäviiru. Ai jaa. Se on niin oikeet, että mä ei taha elata enää. Joo, väga liit. Legendaria. Pineapple apple pen. Pineapple apple pen.